uimalaan. Ja me rakastetaan siis uida täällä maa-uimalassa. Woohoo! Ja tää on meidän eka kesäuinti. Niin. Siis tää tulee ole tosi kiva. Ja mä en malta ottaa mennä tonne uimalaan. Tää tinkiolta. Me just vaihdettiin uikkarit päälle, että meidän uikkarit oli tässä pussissa, tässä ihanassa heppakassissa, mutta nyt siellä on meidän perusvaatteet. Ja sitten meillä on uimalasi. Sofin halusi vähän pomppia. Sitten meillä on pyyhkeet. Ja noi on ihan upo uudet ja ne on Mian Jailta. Ja sitten meillä on vesipulla. Niin. Koska ainahan voi tulla jano vaikka ui vedessä. Niin. Joskus meillä on mukana rahaa, jos me halutaan sitä jätskiä. Mutta tällä kertaa me ajateltiin olla meidän. No tää syyhe on niinku mun kokoinen. Niin on niin ihanat. Mun varpaat on täällä vielä alhaalla. Ja nää on kaksipuoliset, eli toinen puoli on tällainen. Ja toinen puoli on tällainen. Ja tässä on tällä ihana sydän tässä. Ja tää on vähän niinku kuplia vedestä tulis. Ja tossa on ihana kupla sydän keskellä. Niin on. Me tykätään käydä täällä maa-uimalassa joka vuosi. Ja tää on meidän tän kesän ensimmäinen kerta täällä. Ja me käydään täällä aina vaan kun me voidaan ja aina kun me ollaan täällä lahdessa. Tässä voi nähdä, että kun ihmiset harjoittelee mäkihyppyä. Tuolta jos meni yksi, se on nyt tuolla alhaalla. Et kesälläkin pystyy harjoitella mäkihyppyä. Mä luulin jopa talvella. Mä myös. Well, sä kato! Kato. Aina siis me ollaan opittu siitä, kun kerran me on tavattu silleen, että kun me oltiin tulossa tänne ylös takaisin tuolta uimasta, niin sitten me nähtiin, kun meidän noin pyyhkeet ja kamat vaan lens, niin sitten siinä asti me ollaan opittu laittaa painoa meidän pyyhkeiden päälle. No, onks tää nyt tarpeeksi painaa? On. Mä tiedän, että jos mä vaan pulahtaisin tänne ja menisin, niin tää ei enää olisi niin kylmää. Oota, mä eka... No kun täällä on niin aurinkoista täällä, niin... Jätä se tuolla! Okei. Mä nyt meilään. Täällä on tosi kiva uida. Yeah! Äiti! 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 Nyt me ollaan oltu koko päivä täällä maa-uimalassa.
uimalassa. Täällä oli niin kiva, että me varmana tullaan huomennakin tänne. Ja kiitos, kun katsoitte tämän videon. Ja peukottakaa tämä video, jos tykkäsitte. Ja jos te olette jo käynyt tänä kesänä uimassa. Ja tilatkaa meidän kanavalle, sitten me tilanne ja kertoo meidän kaikille kavereille. Ja seuratkaa meitä Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!